This is or that Saga edition. Kahvi, mustana vai maidolla? Aamuvuoro, iltavuoro. Meillä on aamuvuoro 7. Tauolla, yksin vai porukassa? Ihan porukassa. Kyllä. Laulutuokiossa, laulaa mukana vai ohjaa sivusta? Mukana. Lounaalla, omat eväät, ruokala. Matti. Ei kyllä se ruokala, mutta jos on hyvää ruokaa, niin sitten. Täällä parasta ruokaa on varmaan uunimakkarat. Hissi vai portaat? Pitäis varmaan sanoa portaat. Hissi. Hissi. Sisäaktiviteetti vai ulkoilu? Eikö se sisällä ole niinku lämmintä? Ulkonakin on lämmintä. No nyt on lämmintä. Kirjasto vai ravintola? Kirjasto. Mitä? Kirjasto. Haloo. Muistaa asukkaiden syntymäpäivät ulkoa vai katsoo kalenterista? Ehdottomasti kalenteri. Valitaan. Tulee töihin vartin etuajassa vai täsmälleen oikeaan aikaan? Aina varttinen. Aina minuutilla. Hiukan ehkä ylikin. En ole. Palvelutalo vai ryhmä? Mä en osaa valita. Ryhmäkoti. Ryhmäkoti varmaan sen takia, kun mä oon enemmän siellä.